Galaxy S8 Plus-puhelimessa on uusi Infinity Display, eli suomennettuna ääretön näyttö. Lähes koko etupaneeli on nyt siis yhtä suurta kosketusnäyttöä. Näyttö perustuu OLED-tekniikkaan ja se on hyvin vakuuttava kaikin puolin. Se on täynnä värejä, enkä oikeastaan keksi, voisiko sitä älypuhelimen näytöltä tämän enempää edes vaatia. Galaxy S8-malliston kamerat ovat kokeneet pieniä uudistuksia. Etukameran megapikseleitä on kasvatettu 5-8 ja Samsung on uusinut myös kasvointunnistusteknologiaansa. Takakamerassa on edelleen 12 megapikseliä. Siitä löytyy lisäksi erilaisia kuvausmoodeja. Löytyy automaattisen asetuksen lisäksi muun muassa Pro-kuvausmoodi, jossa käyttäjä pääsee itse säätämään asetuksia. Valikoiva tarkennus tarkoittaa puolestaan sitä, että käyttäjä voi kuvan ottamisen jälkeen päättää vasta, onko tarkennus kuvassa etualalla olevassa kohteessa vai taka-alalla. Luonnollisesti puhelimesta löytyy myös 4K-videokuvaus. Galaxy S8 Plussaan sydämenä sykkii uusi Exynosin suoritin, mikä on saanut äärimmäisen hyviä tuloksia erilaisissa testeissä. Tämä tarkoittaa käytännössä sitä, että puhelin tahmaa vain hyvin vähän arkikäytöstä. Ei ole tullut minkäänlaisia jäätymisiä tai muuta, mikä olisi ajanut käyttäjän hermoromahduksen partaalle. Lisäksi graafisesti vaativat pelitkin pyörivät äärettömän sulavasti. Galaxy S8 Plus on sanalla sanoen kaunis. Pyöristetyt kulmat ja kaareva näyttö tuntuvat hyvältä kädessä ja saavat laitteen tuntumaan oikeastaan todellista kokoaan pienemmältä. Koko laite tuntuu itse asiassa kuin yhdestä palikasta veistetyltä, eli laatuvaikutelma on erittäin premium. Kyseessä on myös erittäin kevyt laite ja varmasti yksi tyylikkäämpi älypuhelima, mitä on nähty. USB Type-C on mielestäni pieni, mutta sitäkin tärkeämpi uudistus. Moni meistä nimittäin tietää kokemuksesta sen, että laturiohjon kanssa tulee usein pimeässä haparoitua, kun ei tiedä miten päin se pitäisi mennä. USB Type-C:ssä kysehän on siitä, että liitin on molemmilta puolilta samanlainen ja näin ollen se menee oikein päin, laittoi sen sitten kummin päin tahansa. Samsungin luoma Bixby on Applen Sirin kaltainen älykösavustaja. Valitettavasti Bixbyn puheavustaja ei toimi vielä Euroopassa, ja näin ollen palvelusta ei vielä hirveästi pääse ottamaan irti. Poikkeuksena kuitenkin Bixby Vision, joka tunnistaa kuvattavan esineen ja osaa sen perusteella etsiä verkosta vastaavanlaisia esineitä. Galaxy S8 Plusasta löytyy sormenjälkitunnistuksen lisäksi myös kasvaintunnistus ja iiristunnistus. Lukitustekniikoissa löytyy siis valinnanvaraa. Niin iiris kuin myös kasvaintunnistus ovat toimineet ainakin omassa käytössäni melko hyvin, myös hämärämmässä valossa. Sormenjälkilukijan paikka on nyt sen sijaan hyvin epäloogisesti kameran oikealla puolella, eli lukitusta avattaessa sormi meinaa puoli väkisin lipsattaa ensin kameran linssin päälle, ja sitten se vasta eksyy lukijan päälle. Mikä parasta, Galaxy S8 Plus kestää myös pölyä ja vettä. Se selviää IP68 luokituksen ansiosta 1,5 metrin syvyydestä 30 minuuttia. Galaxy S8 Plusassa yhdistyy kaikki huippuominaisuudet yhdessä ja samassa paketissa. Kyseessä on oikeasti galaktisen hyvä laite.